Morjes! Tässä meillä on Ford Transit retkeilyauto L3H2 meidän Red-varustelupaketilla, johon on sitten laitettu vähän lisävarusteita jonkin verran. Keulassa meillä on helmaputki ja maskiin integroidut laserin lisävalot. Löytyy kylkiputket ja tietenkin ollaan laitettu liukuoveen ikkuna ja myös vasemmalle sivulle. Perästä meiltä löytyy Rinon astinlauta, missä on tää keskiaskelma on irrotettava. Silloin kun halutaan käyttää peräkärryä, niin sen saa helposti pois siitä ja nuppi on vapaa. Ja taas kun vetokoukku ei tarvita, niin laitetaan astin takaisin. Mennään tutustumaan sisäpuoliseen varusteluun. Tässä on tyylikkäästi verhoillut istuimet ihan alkaen tuolta ohjaamosta. Etupenkit on verhoiltu nahalla ja laitettiin jo oranssi tikkaus. Tää on integroitulla vuoteella, eli suora väliseinä. Se on tuossa liukuoven takareunassa heti. Maksimoitu toi tavaratilan koko. Nämä istuimethan on taittuvalla selkänojalla, jolloinka meillä on mahdollisuus käyttää tota vuodetta. Täältä taittuu tukirakenteet. Tänne me laitetaan tämmönen tolppa. Katsotaan, sieltä löytyy paikka. Vielä ei ollut näköjään mattoa tehnyt pojat reikää. Sitten me avataan lukitus. Se taittuu kahdesta osasta. Lakisääteiset mitat täyttävä vuode. 1,20 m ja 1,80 m täyttyy sitten tuossa auton leveyssuunnassa silloin, kun liukuovi laittaa kiinni. Helppokäyttöinen tää vuodepaketti ja se saadaan hyvin kiristettyä, niin ei pidä mitään ääntä ajon aikana. Noin. Niskatyyny me joudutaan irrottaa tosta reunimmaisesta aina, että päästään tohon vuoden levittämään. Sitten meillä on täällä pöytätaso ja jääkaappi. Dometicin 40-litrainen kaappi, missä on pakastelokero. Sen pakastelokeron pystyy irrottamaan, niin sitten se on vähän tilavampi se jääkaappi osa siinä. Pöytätasossa meillä on 3 mukitelinettä ja tässä on itse asiassa tosi mukava leputtaa käsiä täällä vasemmalla sivulla, kun on pehmeä kangasverhoilu. Mikrohylly. Siinä on 2 säilytystilaa ja keskellä on mikro ja sitten on toi hattuhylly otettu käyttöön vielä. Meillä on Victronin inverteri täällä, josta toi mikro saa virran. Sitten meillä on yleisvalaistus ja tunnelmavalaistus. Ja kaiuttimet löytyy takaseinästä integroitu tuohon boksiin. Siellä on myös pieni säilytystila täällä. Tunnelmavalaistusta me pystytään säätämään kauko-ohjaimesta. Tässä on RGBV LED-valot, niin väri voi valita ihan mieltymyksen mukaan. Liukuovihan meillä on kauttaaltaan eristetty ja sitten tää on mukava, kun se on kokonaan verhoiltu, niin ei jää mitään paljasta peltipintaa tänne. Pehmeä kangas, niin siinä on mukava leputtaa kättä ajon aikana. Tää on tää meidän integroitu vuodenratkaisu, missä on suora väliseinä ja tässä liukuoven takareunassa niin kompaktin kokonen tää matkustamo, niin
Me ollaan ratkaistu sitten tää matkustusmukavuuden maksimointi sillä, että laitettu tänne tämmönen tunneli jaloille tän jääkaappikotelon alle, niin tässä on ihan aikuisenkin yli 1,80 m ihmisen niin ihan mukava matkustaa, että on jaloillekin riittävästi tilaa. Tää istuin on Nectecin suomalaisvalmisteinen runko ja tässä on puolipikajalka, eli nämä pystytään ruuvaamaan. Joudutaan muutama pyöritys tekemään, jonka jälkeen toi lähtee tosta kiskosta irti. Ja täällähän on pitkät kiskot alla, että näitä pystyisi sitten liikuttaa vähän eri kohtaa, jos haluaa selkänojaa kallistaa enemmän. Saatavilla on myös ihan täysin pikajalka, mikä on sitten vivulla käännettävissä vielä nopeammin irrotettava. Matkustarun kuramatossa meillä on koristetikkaus. Tää langan väri voidaan aina valita ihan sellaiseksi kuin halutaan ja tässä se on laitettu tietenkin penkkeihin sointuvaksi. Sitten tavaratilan puolelle. Täällä on nyt vähän reilummin sitten tilaa, kun on jo toi väliseinä liukuoven takareunassa. Laitetaan siitä LED-valot päälle. Tänne taitaa jäädä se 1,85 m, kun tähän jää tavaratilaa. Siellä on ylös nouseva pitkän tavaran luukku ja katon vanerointi ja seinät on vaneroitu. Sitten on LED-valaistus.